Morjesta! Veikkauksella pelataan tänään 100 kilon turnaus, joka alkoi juuri tässä. Tässä on ensimmäinen käsi meillä nyt. Niin pelataanpa tänään tämmöinen tässä ja katsotaan mitä tästä tulee. Pelasin tähän äsken satelliittiin ja siinä oli aika mielenkiintoinen tilanne. Siinä satelliitissa nimittäin siinä oli 10 lippua takuuna. Ja tässä lähdetään urheilemaan ensimmäisessä totissa. Niin 10 lippua takuna ja siinä tuli tämä pääturnaus alkoi nyt, tämä kohdeturnaus alkoi nyt 7:00. Ja siinä tuli tuossa 18.50 ilmoitus, että jos satelliitti ei ehdi loppumaan normaalisti, niin se loppuu 18.55 ja kaikki, tai ketkä on top 10 stackit, niin saa siinä vaiheessa sen lipun. Se oli vielä 23 vai monta pelaajaa siinä vaiheessa, niin ihan selkeitä oli, että se ei tule loppumaan normaalisti. Joten se tulee menemään silleen, että ne top 10stäkin saa sen lipun. Ja sehän muuttaa sitä peliluoretta huomattavasti, koska jos olet siellä top 10 ulkopuolella, eli vaikka olet niukasti top 10 sisäpuolellakin lopussa, niin siinähän saattaa joutua arpomaan, tai yleensä joutuu arpomaan käytännössä anytuu viimeisessä kädessä, kun jos kaikki tajuaa arpoon, niin jopa siellä 8 tai 9kin pitää sitten arpoa. Niin erikoinen tilanne, ja siinä on kyllä varmaan hetkeen saada aika paljonkin tuollaisessa tilanteessa. Ja siinähän kävi niin, että minä tipuin siinä toiseksi viimeisen käteen, niin sitten seurasin vielä sen viimeisen käden. Niin siellä pöydässä, oliko siinä 4 tai 5 siinä pöydässä, kellä oli stäkki, mikä ei ollut top 10, niin ne vaan kippasivat sen viimeisen käden, eli teki täyden itsemurhan siinä satelliitissa, että eivät lähteneet, eivät tajunneet, että niiden pitää arpoa. Mutta moni ei varmaan tajunnut sitä koko tilannetta siinä pelissä, että se tuli se ilmoitus siitä vasta tosiaan silloin 10 vaille, että tämmöinen tilanne tässä on, ei lukenut missään lobissa mitään. Ja nythän tämä paukuttaa tähän. Antaa olla. Niin ja sitten vielä kun se viimeinen käsi oli menossa, niin silloin tuli sitten vain ilmoitus vielä, että tämä on viimeinen käsi ja tähän tämä päättyy. Niin monella varmaan meni se ihan ohi. Mutta erikoinen formaatti kyllä. Ja tuo veikkauksella ennenkin minulla tullut vastaan tämmöinen samanlainen tilanne, että sillä on mennyt se homma noin. Ja kannattaa noissa olla skarppina. Meillä on tässä pelikäsiä koko ajan nyt. Katsotaan loppuun. 100 tonnia takuupotissa. Nyt on 481 entriä. Tähän on ollut satelliitteja jo monta viikkoa. Niin tässä on hirveästi satelliitin kautta voittaneita pelaajia. Tämä on todennäköisesti hyvin pehmeä turnaus. Tässä on oikein hyvä valua. 10-9 suutilla rakennellaan täällä. Multiway-potti ja aha, tulee reissu. Tämä on iso potti. Tämä voidaan ottaa. Palataan todella syville ja meillä on aika hyvä käsikin tämmöiseen tilanteeseen. Ja kärki. Tuossa lyöni on tietysti vähän nihkeä, että lyökö se 3 vastaan, jonkun osumattoman, jonkun AK ei lyönyt. Tää nyt sököyttää, niin kyllähän meidän pitää lyödä sen verran suojella tää kättä, kun siinä on aika paljon ylikortteja voi olla turneista. Niin nyt vaikka tää lyö, niin kippaamassa se nyt ei olla. Joo, aha, nyt tuli ässää. Ja padatkin maaliin. Tuo potti melkein 200 big blindia. Sököitelle menee läpi. No tässä ei varmaan lyömisessä nyt hirveästi älyä ole, niin sököitellähän perässä. Ei saatu mitään unelmariveriä sinne. Menisipä sököitelle maalle. Eikö sillä sitä S-sää oottele? Killer aces please sillä, kun se sököittää. No niin, päästään sököitelle maalle. Voitaisiko vaikka voittaa tää potti? Ei voitettu. AQ oli silleen, jätkät oli tuolla Big Blindilla. Jännä, että ei lyönyt sitä AQ:ta sitten enää ollenkaan. Tässä kun tuo suitti ja avataan.
Niillä positiossa, lyödäänkö nyt vai ei? Kötetään ja otetaan maksu, jos se lyö on mennä S. Ai voi olla hyvinkin praskesi. Iskat ja kasit osuu aika hyvin tuolle. Meilläkin on kutari tässä, mutta antaapa olla. No niin, sittenhän meillä on ihan monsterikättä suorastaan täällä, kun mammat SP:lle. Tässä tahan nyt ihan reilusti. Maksu tulee. Ei ole montaa kättä vihusta, mutta lyödään reippaammin tässä, kun tuota keskimäärin täällä vihut on ehkä vähän paikkaampia. Niin voidaan alkaa pottia kasvattamaan. Vähän tietysti vetoja tuossa alkaa tulla maaliin pikkuhiljaa, mutta on meilläkin tässä vetoja. Tämän veto. Tämmöistä tasasta puolta pottia lätkit. Edelleen maksaa. No sillä tuskin sillä mitään, niin kun en usko, että on settiä tai rattaita. No rattaa todennäköisemmin kuin setti ehkä, mutta niin kun sillä siellä jotain on, minkälainen lyönti sitä nyt vielä saatais. Lyödään nyt tuolla, niin katsotaan. Nyt se kymppi vaikka ei. No, hyvä potti, hyvä potti. Kalle Akka avataan sitten. Tämä Big Planetilla oleva kaveri näyttää vähän paistikkaammalle. Täällä on VIP PFR 57 ja 7. Eli tämä pelaa joka toisen käden, mutta tuota harvemmin reissa. Ja mitä me reppaat, meillä on tähän vaikka isosti. Mitä tällä olisi? 92 yliparit se olisi lyönyt. En tiedä, mies sä puutellaan vähän avauskokoja, avataan S7-suitti ja tämä yksi paistikas kaveri täältä lähtää niin kuin melkeinpä aina. Tuli nopea maksu kyllä. Lyödään nyt vähän isommin. Ei sillä niin paljon maksaakin, niin ei sillä nyt voi hirveän vahvaa. No. Aina olla, mutta tulee kyllä niin nopeita maksuja. No. Alle jätkä kärki kiinni. No niin, eipä siinä mitään. Päästä voi suoraan vetoakin. Tässä seiska suitti. Jaha, Pentamen reissaa. Tällähän me otetaan. Mietitään hetki ja sitten flätti. Voisi sanoa, että floppi osuu meille, se köytetään. Kaksi pitää PP:tä potissa pyöristimellä 60 takana. Tehdäänpä tollanen reissu siihen ja tähän ollaan totta kai valmiita katkeamaan. Olisipa siitä joku AKA kuulin, oikein kiva. Ai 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 ai, nyt jos siellä on se AK, niin ei olekaan niin kiva.
Edespäin meidän tänne pitää ruveta se kun makso. Makso, niin sillä ehkä usein on se naula siinä kuitenkin. Joku reissas kuitenkin preflop. Ei oikein nyt miellytä tuo turni. Voiko meillä olla paras? Jos me lyödään, niin mitä, me, niin kun, mitä parempia me saisi pakkaa? Ei mitään. Mitä huonompia? Huonompia saataisiin maksuja, en tiedä. Koitetaan nyt vaan päästä. Showdown. Kyllä sille se AK tai joku, niin kyllähän se lyö tähän näin, niinhän se tekki. Jos sillä on AK, sillä on assat, kympit ja kalleja, niin me hävitään johonkin. Grill hävitään kyllä. Voi, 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 voi. Näin, tämä ensimmäinen ammusta se tulee kovin hyvin, kohta on tunti pelattu ja vähän heikompana näköistä tämä touhu. Mutta... Maalla kun vähän iltaruokaa tässä syödään, niin S9 suitilla flätätään ja otetaan tuota kärki kiinni. Tämä on nyt heti tässä irrottumassa, ei tietenkään olla. Nyt alkaa vaikuttamaan sitä, että meillä on jopa paras käsi. Otetaan maksu. No nyt meillä kyllä on paras käsi. Millähän se löi? Sillä ei mitään kovin vahvaa. Me voidaan joku hyvin hyvin pieni, pieni lyönti saada. Maksimi, jos sillä kutosella maksas, niin ja mitä siellä oli? Siellä oli se kutonen, kyllä. Tähän floppiinhan me lyödään. Tää ei ole kyllä C-betteihin paljonkaan irrottanut. Folto C-betto 20-pinna 1-5, vaikka otos on pieni, mutta se on yleensä kipataan kuitenkin näissä peleissä useat kippaa aika paljon, niin... Joka te tähän perässä, kun meillä voi olla paras käsi hyvinkin, niin... Showdownikin olisi ihan jees. No kippaamassahan me ei olla toki tuo 7, nyt osuu vihun rangin, mutta sitten on tuolla laaja rangin tuossa joka tapauksessa, niin... Nelonen ei ole niin paha onneksi. Ja se säköyttää ja toivotaan, että AJ riittää. Ei riitä, ei riitä. No, lopputulos olisi ollut varmaan sama, vaikka olisi lyöty floppi. Ei nyt lyödä kahta vastaan. Nyt jos tää lyö täältä, niin pitääkö meidän yksi katu ottaa? Kyllä meidän varmaan pitää, kun se viimeisenä lyö. No niin, ei lyönyt. Nyt jos tää kivillä sököttää täältä, niin kyllähän meillä siitä on paras käsi hyvin usein on. Tai meidän sitä pitää vähän suojella. Kalle kymppi suitti. Aha, vihu donkkaa. Donkkauksen ei ole mitään vahvuutta kyllä tässä. Tähän maksu. Meillä on paljon takaoven korttia, mitkä on meille hyviä. Ja nyt se sököi. Jatka.
ihan kauheasti kyllä uskoo. Joten minä lyön. Enemmänkin just kutonen tai kasi. Joku veto. No niin. Avataan tästä. Minun ihan sata varmaan onko tuo avaus. Ainakin hyvin rajoilla se on charttien mukaan. Ja on se varmaan oikeassa elämässä on se varmaan. Varmaan avaus, kun kolme bettiäkin tulee sitten vielä tuota vähemmän kuin mitä GTO-maailmassa. Tähän me otetaan sekö. Hyvä tulee nopea lyönti ja siihen pikkureissu. Eikä mikään niin pikkukaan oikeastaan. No, meillä on molemmilla 30 pp:tä takana, niin painetaanhan siihen loput. Sieltä tuli kippi. Nähdäänkö täällä ilmanen floppi? Nähdään, ja siinähän saadaan jopa osuma. Sieltä tulee lyönti, sieltäkin tulee lyönti. On sen verran vetoja kuitenkin tuossa, että otetaanko me siihen nyt pienreissu? Tolle. Aha, nopea maksu. Tässä valmistaudut. Jos me lyön nyt näin, sit se on 40. Saisin kaikki sisälle. Tosi nopea. Suoraan ei tässä varsinaisesti kyllä pelätä. Jätkä, onko siellä? Vai padanveto. No, mutta nyt on 80 bb:tä ihan pelistäkki. Tässähän ollaan jo vaikka tottahan merkkeinä. Averageissa pyöreästi. 1,5 tuntia on turnausta pelattu ja tilanne on siis se, että enturia jo 850. Joo, tää menee ihan hyvin, tulee takuu täytteen tällä menolla, kun pinot alkaa ohuenemaan tässä, niin tuota alkaa tulla re-entrejä sitten. Ja heti AQ vielä siihen sitten. Tämä kännykkämies täältä avaa. Tarkoitanpa tähän välimaksuja 1 tai 2, niin siihen on sitten kiva reissata, mutta kyllä nyt reissataan ihan välimaksujakin. Näinhän me tehtiin. Ja ilman muuta katketaan, jos tuota. Aha, ei muuten katketakaan, joo. No niin, nyt väistetään täältä, katsotaan. AK:t ja AG:t. No niin, sitten tosi priima kättä. Kallet on täällä big blindilla meillä. Sieltä tulee reissu. Tää ei kippaa paljon edes kolme petteihin isolla otoksilla, niin se on hyvä merkki ilman muuta. Ollaan pois positiosta, niin tuota, sitten tähän tuon verran nyt siihen vaikka. No nyt se kippas kuitenkin tällä kertaa. Blind vastaan blind. Tää kaveri ei ole paljon kippailut, tai siis tää ei ole kivannut kertaakaan. No tosin 4 käden otos silti, mutta 4 tilanteen otos. Ei tää kyllä kippaa jatkolyönteihin, tää on vähän hankala. En tiedä, voisiko tämän käden mukaan sitten sököyttää ja ottaa. Varmaan voisi kyllä meillä niinku. Silti on kuitenkin K-haikio suht vahvaa. No niin, nyt jos mies sököytän, niin tuota sekö lyö ja niinhän siinä varmaan käy ja mie kippaa. Lyöpäs pienesti. Eipäs nyt luovutetakaan tähän. Tehdäänpäs tämmönen peli, että tullaanhan vähän kyllekin. No kyllä oli nopea maksu.
Toki pikkusen auttaa, että meillä osutti nyt tuohon Kalleen. Lyödään puolikas potti. Ei hyvänä aika. Tuli niin nopeasti, että tätä en varmaan voi maksaa. Aika jännä, aika passiiviset statsit kuitenkin, mutta tuota... Niin. Jos minä näytän yhden kortin, niin näyttäisiköhän sekin tuota sitten. Olisi ihan kiva nähdä, mitä sillä on. Näytä! Ei se näyttänyt. Oli pahan käsi. Tää on foldannut 8-8 3 pettiä. Meillä on S-blokkeri, niin eiköhän me nyt tähän pistetä vähän reissu. Ja se avaa vielä aika. No voi vitsi, nyt tää painaa taas vierestä tää, no niin. Saatiin myös se foldaamaan 3 pettiä, mutta tää saa... Tää saa meidät foldaamaan 4 pettiä. Vai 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 vai. Jaha, sittenkö me ollaan heti seuraavan käteen taas katkeamassa. No niin, ihan jees floppi on aika hyvä equity meillä tähän nyt on ylikortit ja väri ja suoranvedot ja kaikki. No niin, jätkä PV:llä ja taas tämä leimi tältä limppaa UTG:stä. Olikos tällä muuten limppaa reissu tulee vierestä? Täällä on jätkiä limpattu ja KQ:ta. Ja sieltä tulee maksu. Joo, meillä on 30 PV:tä tähän, me painetaan kyllä kaikki. Varsinkin tuo välimaksu antoi vielä mukavasti. Vai näyttäisikö vahvemmalle, saataisiko vielä paremmin kipit kuin tuota? Tehdäänpäs tämmönen peli, että ei kun painetaan kaikki. Ajattelin, että parannetta skippiosuutta tekemällä joku tuommoinen, että saataisiin sieltä ehkä pakkaa jotain AQ:ta tai jotain tällaista, en tiedä. Ainakaan instamaksua ei tule hyvää merkkiä, tuskin tämä välimaksajakaan ottaa, tietysti mistä näistä tietää, mutta täällä on ihan semi-järkevät statsit kuitenkin. Tai tuommoinen ehkä ABC-pelaaja on. No, sehän nyt miettii. On 25 maksettavaa. No niin, se otti. Siellä oli AQ. Jätkä flopissa. Hyvä, se on siinä. Tuplat. No niin, ja kolmas tunti lähtee tässä käyntiin ja tuota... Lähtee iltakahvit, tosin kofeiinittomat ja ekstran maitosuklaa, onkohan tää joku 79 senttiä 100 grammaa tai jotain semmoista, niin tässä on hyvää EV, niin... Tämmönen herkku tähän lauantai-illan ratoksi. Ja leiviä vastaan me pelataan käsi. Voi voi leivi, kuule poika olla, tässä aika monta kättä jo miekkailtu, että... Sulla on siellä paljon merkkiä, mitkä vois siirtyä tänne minun pinoon. Nyt potentiaalisesti voi tulla isokin potti. Sökötetään. Teevihän lyö. Laitetaan maksu. Sökötetään. Tosi nopeasti se kyllä lyö. Meillä on myös ylikortit. Sieltähän se napsahti suoraan meille. Katsotaan vieläkö Leevi jatkaa. No jatkaa se. Okei, nyt on kysymys sitten, kun me jotenkin luottavainen tähän meidän käteen, että tällä saadaan vähintään puoli pottia, niin tuota...
Mikä on se reissu? Olis kolme. No, laitetaan tollanen. Ja kippi. No, hyvä potti sieltä. No niin, ja kongit on meillä sitten. Ja tähän nippeleri täältä avaa, mikä ei paljon kolompetteihin kippaile. Saataan nyt tuommoinen 3x siihen ja toivotaan, että se ei siitä irrota. Saa painaa suoraankin sisäys siitä, kumpi ihan antaa. Sieltähän se tuli. Pyskitään vähän ja otetaan sitten. Jätkät vastassa, nyt holdia. Kongi on pöydässä. Vielä akatko sillä on nyt siellä? Ei napsu. Hyvä, hyvä, hyvä. Kokeillaanko taas vähän kolme pettiä tätä Lord 4-4 vastaan, kun meillä olisi taas tuo S. Tämä nyt on vähän ikävä vaan, kun tämä levi on takana, mikä saattaa vaikka flätäätä. Ei se onneksi nyt flätäänyt, mutta... Aha, sieltä tuli instamaksu. No, meillä on kutari. Pikkuinen jatkolyönti tuohon. Toivotaan, että irrottaa. Ja sehän irrotti. Heti perään KG. Katsotaan muuten tilannetta, että... Täällä takuupotti tulee ihan... Täällä reissä tulee vähän, niin tuota... Takuupotti tulee ihan kohta täyteen. Vielä 53 minuuttia aikaa, 52 minuuttia aikaa leitirikiä, niin tää tulee ihan taku tulee ylittymään kyllä tässä niin ihan mukavasti. Jaha, täällä napsuteltiin kärki kiinni, pikkusta konttoria siihen ja jos se maksaa, niin käydään sitten miettimään uudestaan, miten tässä edetään. Todennäköisesti jatketaan lyömistä, mutta ei tarvii nyt jatkaa. Tässä kymppii. Tänhän voisi kääntää myös bluffiksi. Tehdäänpä semmonen move. On meillä tuo välimaksajakin tuolla. Hyvä, sieltä tuli kippi. Ja otetaanko täältä vielä toinen? Kyllä. Hyvä, hyvä. Jaha, jätkät. OTG:stä avataan. Sotamiehet, prinssit, mitä niitä muita nimiä on. Saadaanko me actionia vähän sieltä vai ei? Ainakin yksi maksu saadaan ja sitten meille tulee semmonen säällinen osumakin tuon floppi ja vihu. Donkkaa, miten usein tää donkkaa? Herra on kuudesta tilanteesta donkan. Resataan nyt tuo verran, siihen vetojakin kuitenkin siinä on. Nyt siinä on reilu potillinen takana. Ties mietit lyötään sille ihan liian hyviä otseja. Vetää, no se kippas. Tähän me avataan. Kutaria on ylikortteja. Nopea maksu. Sieltä se kutari tuli maaliin. Perutellaan sitä vähän lisää rahaa potti, jos sille nyt olisi. Minä oikein tiedä mikään, jos se on kutonen, niin maksaako se ehkä. Jotkut se... No ei se iskat sillä todennäköisesti, ei joku meillä on 1,78 tai joku olisi sillä kädessäkin. Voihan se osua kymppiinkin, en tiedä. Ei tullut maksu. No niin, ja sitten AK:ta meillä olisi täällä. Kännykkämies siellä miettii, ottaa maksun. Check, check, check. Yhden BB-lyönti. Voi olla joku värinveto esim.
No, otetaan maksu. Jaha, jos oli verinveton, se menikin sitten mielenkiintoiseksi. Ja nyt lyö 7 BP:tä. Voidaanko me kuitenkaan kipata koota? Millä muulla se lyö? No, ei näistä tiedä. Kyllä tästä nyt otetaan maksu vaan ja katsotaan, kun hävittää. Näinhän siinä kävi. Nutsi väri. Ja AK-ta reissataan sitten oikein vielä suvittarina. Maksuja napsahtelee sieltä ja painahan sieltä loput 13 pp:tä siihen, niin ei. Aika heikko floppi. No, utari tuli, mutta ei tuonne kyllä paljon parantunut. Otetaan voittaa se, että nyt se löi. Käännetäänhän bluffiksi. Ei sillä mitään supervahvaa, sillä kyllä pitäisi olla. Taakokin alkaa. Kippaahan nyt vielä, niin lähdetään taulle. Sieltä tuli kippi, hyvä. No niin, 4. tunnin alkuun ja meille annetaan heti naapelit tänne Big Blindille, mutta voiko sitä actionia ennen sitä? Sitä button avaa, paljon me reissataan. 7 Big Blindia. Tää jo 3 pettiin kyllä kipannut erittäin vähän, pistetään 8 vähän. Mausetta lisää, otti maksu. Melkoisen vaaraton floppi pitäisi kyllä olla. Siihen tuommoinen kolmannes lyödään. Niin. Oho, nopein maksu otti. Tämä on sitten loistava tilanne, kun siellä on se Kalle. Hetkinen, sillä on takana enää tuon verran. Ne ottaa nopeita maksuja. No, jos sillä on se Kalle, niin ei se varmaan sen irrota. Mietitään ja painetaan. Kakkosella se olisi saattanut miettiä reissuukin pidempään. Ja Kallehan siellä oli ja siitä saatiin käytännön tuplat vissiin. Hyvä. Tässä videossa suitilla päästään todennäköisesti flättäilemään. Jotenkin tämä Limitless on tuttu niikki täältä ja ihan järkevät statsit. 3 petti on vähän pieni 3 pinnaa, mutta 200 kättä vaan, siihen voi sattua kaikenlaista. Kärki napsahti kiinni. Se petti on muuten vain 46 pinnaa. Maksu otetaan. No sitten lyödään, katsotaan toisaalta millähän sen tänkään sitten maksaa. En tiedä, onko tämä hyvä lyönti. Mikä sillä voisi olla, millä sen maksaa. Kyse jakaseja ei pitäisi kauheasti tältä kuitenkaan olla. No joku KK66 nyt toki. Ehkä kympit. No, käy se kippikin. Tässä Kalle availlaan. Kärki kiinni ja vihulla 15 pikkulantia takana. Mitenpäin tän nyt peilaa, se on positiossa. Tämä voi kyllä osua sille kiinni, niin se voi tulla usein tässä silmille, niin se tekee. Ja
En minä lähde tässä maksamaan ja sitten enää jää taakse niin vähän, niin mennään vaan. Miettiikö se vielä oikeasti? Aha, se teki 15 pp-pinolla vielä tuommoisen pikku reissu flopilla ja irrotti. Kalle kymppiä availlaan. Big Blindilla on siellä melkeinpä auto allin kaveria. Kai meidän tää pitää vaan nyt sitten ottaa. Hyvä kymppi. Hyvä. Ja sieltä. Ja sitten buttonilta meidän automaattinen avauskalle, kun tuossa offari. PP:ltä puhelimella pelaava lättää ja sitten jonkun. Nämä donkit useimmiten ei ole kyllä vahvoja, mypä reissaan sitä. Nämä aika paljon kippaa näihin reissuihin. Nyt saatiin mekin jo soudanualueita. Katsotaanko nyt lyömistä vai ei? Jos sillä on joku ysi siellä tai joku, niin painan tähän kaikki. Painetaan ysi pakko. Onhan meillä sitten auttee, jos se maksaa paremmalla, niin kallet ja kutoset todennäköisesti, tai no hyvin varmasti, kun miettii näin pitkään, niin on auttee. Tää nyt on vähän ehkä spevi, mutta varsinkin jos se maksaa, niin sitten olisi spevi. Kippas jätkä, katoppas. Oho, eli se donkkas kärkipariin, tuli yllättävää, kun monesti donkkaa eli jotain pienempiä pareja tai jotain vetoja. No, kyllä tämä nakka jatkaa suitti tässä avauksen perässä. Olisi voinut reissatakin kyllä ihan validi reissukäsikin, mutta tuota, ehkä tämä on se standardipeli kai sitten. Ja se reissu tuli sitten sieltä. No, se ei ole mikään ihan mahdottoman iso päästään tämä maksamaan. Toivottavasti tämäkin ottaisi. Tällä pinolla nyt ei välttämättä kyllä pitäisi paljon flättäillä enää, mutta mietitään hetkiä flätää tää. 55 kättä tästä, se nyt ei paljon ehkä kerran. Ihan suht agroon, mutta 3 pettiä ei ole näkynyt vielä yhtä. Katohan kun floppi vähän niin kuin napsahti. Mites päin tää nyt pelataan sitten? No, kai tällä nyt voi yhden kalun kuitenkin ottaa. Ei meillä kyllä oikein mitään oo, mutta no, katsotaan, katsotaan. Ai, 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 ai. No niin. Kyllä se S-sillä olisi lyönyt tuon S-täpöä, sillä ei pitäisi olla vastassa. Paljonko me nyt lyödään? Tässä käytetään AK on ihan hyvin mahdollinen käsi. Ja eihän se siitä nyt irrota, jos me tähän painetaan. Eihän se nyt AK-ta irrota. Ei, vittu, sille oli ne ässät, saatana. Ei hyvänä aika. No niin, saatiinhan tässä ihan pelikäsi sitten. Toivottavasti saadaan merkit sisään ja mieluita ennen floppia. Tämähän voisi 10 pp:llä painaa, mutta eihän se nyt painanut. Miten tää osuut agro? Ei. Tuommoinen ihan pikku reissu. No pelataan tää nyt hitaasti, vaikka tää nyt saattaa näyttää tyhmälle. No nyt ollaan aika hyvissä, voisi jo sanoa.
Hyvä. Taistelu jatkuu. 30 pp. No se on jo huomattavasti enemmän pelistäkin. Ilmanen floppi päästään kahtomaissa. Kakkosella osuutaan kärkeen. Kötellään. Maksuja otetaan. Tässä kohta tulee taas tunti peliä täyteen. Kello tulee 11. Meillä on kutarikin tässä. Kattokaapa. Se oli... Ei se nyt jinksi ollut, mutta tuota... Miksi tää sanotaan? Skäntinen jinksi. Tietysti 7. Jos sattuisi olemaan vihulla, niin... Voi vitsi, siinä meni jinksi. Ei me pitää kyllä makseta. No niin, sit saatiin ässät, kun niitä ehkä aletaan niinku tarviamaankin, kun pitäisi tässä alkaa nousemaan pikkuhiljaa. Pitäisi saada myös actionia ja nousuille. Tää on ollut hyvin aktiivinen tämä. Sille äsken hävittiin, niin sieltähän se avaa taas. No mitä vaihtoehtoja? Meillä on flätti, sitten tulee tätä mukaan ja tulee multiveoriski. Ja sitten olisi hyvä, jos nämä olisi räjäysryhtiä ja puskemaan, siinä se flätti olisi hyvä, mutta kun... Pataa suoraviivaisesti näin. Pienempi reissu voi näyttää epäilyttävälle. Ota maksu, ota. Älä nyt turhaan mieti, no ei se. Katsotaan mistä tulisi avaus ja painetaan varmaankin merkitsisääräni tärkeä. Sieltä tulee avaus. Välimaksukin olisi kiva. Ei tule välimaksuja, tähän mennään pitosilla nyt 20 pp. Hyvä stäkki on painaa. Ja... Kädet kyynärpäitä myöten ristiin ja toivotaan parasta. Kippikin meille kelpaa ja sehän sitä tulee. No niin, ja S9 offari olisi PP:llä ja tässä on aika selkeä 3 pet-puskun paikka. Iskidir täältä taas avaa. Avaa niin kuin ennenkin ja tähän painetaan. Noin. Hyvä, siitä muutama blindi lisää. Ja heti perässä jatka suittiin. Tässä jätkä suitti. Averakin on 119 kiloa, meillä on 77 kiloa. No charttien mukaan tämä pitäisi kyllä ottaa. Mutta 24 pp efektiivisenä aika tuntematon vihu 21 pelkättä. On kyllä ollut suut agro niissä, mutta niin vähän luulen, että täällä tulee parempia paikkoja näissä peleissä kuitenkin laittaa nämä merkit sisälle. Niin... Jos olisin buttonita avannut asiaa, jos eri sitten ottaisi ilman muuta ja cutoffistakin ehkä, kun on tätä alkupäästä keskivaiheelta. Niin irrotan tästä. Tämmönen suittarikäsi avataan buttonilta. BB:llä antoi ihan pikkupino, mikä on pelannut vähän erikoisesti. Mikä vastaa arvottaa? Aika 50-50 mennään, mutta nyt ollaan vähän perässä ja nyt ollaan kuolleita. 14 pp jää meille. Tässä pitäisi kohta taas vähän niinku tuplia ottaa. Kalle, 10 offari tällä. Me kyllä mennään 9 big blindia ja ollaan täällä melkein keskipositiossa. Niin
Tällä on painettava. Toivottavasti kukaan ei maksa. Hyvä. Sitten meillä olisi Kalle 9 suitti puttunilla ja tuleeko tyhjänä, jos tulee, niin tämä on automaattinen pusku, mutta jos tämä tekee mitä tahansa muuta kuin kippaa, niin sitten mekin kipataan. No niin, odotetaan vielä aika loppuun ja sitten painetaan. 161 mukana, tässä on 9 pelaajan päässä on rahat. Ai ai ai, maksujätkä pitäisi saada Kalle. Kalle on pöydässä. Päästetäänkö jätkät? Kyllä, kyllä, kyllä! 20 pp:tä, se on hyvä stäkki jo ihan tässä. Loistavaa. No niin, kello on vähän yli puolen yö, nyt alkaa hand for hand -tilanne. Meillähän tässä nyt ei suurta hätää, pitäisi olla 15 big blindilla. Että tää nyt ei montaa kättä tukea, sitten mä tässä olin monta pöytää ja täällä on niin sortteja stäkkejä, mutta katsotaan nyt. Miten menee? Jaha, ei hän voi hän käsiä pelattukaan yhtä, sillä pamahti heti joku pihalle ja tuota rahoilla ollaan, 208 euroa nyt varmaan. Eli profiittipäivä, kun ei pelattu kuin tämä yksi turnaus, se satelliitti, niin varmaan rahaa ja sitten hakemaan vaan sitä tuplauspaikkaa tähän. Niin. Siellä oli se 15 tonnin pytty, oliko se 15 tonnia, niin odottelemassa vielä. Juu, 15 700. No niin, ja sitten tulee se mahdollinen kuoleman käsi. Meillä on 8 big blindia ja 7. Niin tästä nyt ei heti kovin herkästi kyllä päästä saamaan aikamoista actionia edellä. Että joo, ja nyt varsinkin niin tiedetään, että nyt mennään sisälle kävi miten kävi. Good luck us. Good luck me. Odotellaan, että tässä muuten onko paychampi, kun se on just se paychampi on mennyt, eipä sekään nyt ollut kuin 6 euroa, että ei nyt mikään merkittävä. Onko niin pieni paychampi? Kyllä se on. Kännykkäpelaaja miettii. Ja kippaa ja hyvä. Hyvä, hyvä. Kymppi jätkä suitti. Näyttää vähän puskukädelle taas. Mitähän se on? Onko paychamp? Ja ei, siinä on vielä muutama asia tuohon paychamp. Ah, siihen 11 paikkaa. Ja eipä tästä nyt maksimuuttisista tallannut joka tapauksessa tai tälleen, että en nyt olisi sillä tietenkään kipannut, vaikka spacejumpi ei ollut tulossa, kun nämä spacejumpit on ihan minimaalisia edelleen. Hyvä. Tästähän tämä pino kasvaa. Jaha, akka jätkä offeri flätätään tästä. Flätätään vihu avaus ja sitten säkötellään ja sitten varmaan kippaillaan. Tämä joka toinen kerta lyö, tietysti osuu meidän rangeen tuo hyvin. Kokeilenko minä nyt kerran varastaa tälle? Ei lyö ihan pienesti. En tiedä, meneekö, uskooko se tuota nyt ikinä, mutta jätkä napsahtii. Miltä me saadaan value? Tökötettä. Se tulee meille. Kogu, joo, eipä se varmasti sillä olisi maksanutkaan tuota, että mutta toki sama lopputulos. Ja tuliko täsmälleen samaa käsin perään uudestaan? Jätkä toisinpäin, nyt on tuota Hertta, Akka ja Pata jätkä, kun äsken oli toisinpäin. Tähän kylkeemme painetta.
mitä siellä tapahtuu, tuleeko heräämistä? Ei tule. Hyvä. Meillä on 20 big blindia, no niin. Aletaan olla täällä puolivälihaminoissa jo täällä pelaajistakin ja seiskat. Pusketaan tähän kylkeen tuon pikkupuskun kylkeen. Ai, AK otti syötetty. Pitäisi A ja K väistää. Akka ja 9 ei ole niin väliä. 9 tuli, ei haittaa. Vittu tuli Kallekin. Jes, se oli semmonen. Semmonen homma se. 214 euroa, eli käytännön minirahat nyt kuitenkin tuli, mutta tuota... Eipä se mitään, rahastus on rahastus ja sille hyvä. Keskiviikko aamuna lähden Kulbet Openin Bratislavaan. Pelaan siellä 3 päivää, en pelaa mainia, kun on pikkasen tuota tiukka aikataulu, mutta tuota, pikkusen live-pelejä on tulossa ja katsotaan sitten, että tehdäänkö näitä nettipelejäkin lisää vielä tulevaisuudessa. Varmaan jotain joskus tehdään, mutta kiitoksia tästä.